Oho! Se on jees! Houli! Houli! Moikka! Ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään me ollaan täällä Eliaksen kanssa Puolan Maarinin frisbeegolf-radalla ja pelataan tuloskiesiä ja katsotaan kumpi voittaa. Let's go! Skip! Ei skip! Hanskalla helppo zooma. Noni, Elias otti bogin, meikä on paarissa. Ekan väylän jälkeen, toinen väylä. Paljosta on 57 metriä ylämäke. Millä lähet heittää? PD. PD, PD. Oho! Tasoissa yllättävän käänteen ansiosta Elias sai 30 metristä sisään. Kyllä. Tuossa viime väylällä. Kolmas väylälle, tosi lyhyt väylä. 50 metriä alamäkeä, lähdetään avia heks kolmoselle. Joo. Oho! Oho, miten se juttu? Noniin, sitten meikä heittää tiltillä. Tässä lähtee. Menee! Nyt on kovilla panoksilla Suomi täällä. Mulla on tässä joku kymppi alamäkeä myös. Nice! Marjo, joo! Hyvä perä. Seiska väylä tultiin, mä oon nollassa, sä oot plus 2. Joo. Joo, lähdetään heittää. Tää on 65 metriä. Ai itte ku kirmaa! Rauhoittukaa nyt! Mistä mä tää, et mullakin osui tohon puuhun? On kermaa! Flippa. Oi oi! Teka. Auttaa amatöörit pöydä, kun muut ottaa bogea. Jep. Oliver on plus 2, sä oot plus 3, mä oon plus 1. Mikäs väylä tää nyt oli? Kasi. Mä oon ottanut... Pelataanko mä oon ottanut pöydä? Yhden pörrä. Ei todellakaan pelata saareen. Joo. Mä en joo, ei pelata saareen. Eipä flipannu. Toi saattaa olla autis. Onko autis? Ei pallo autis. Mitä? Tää oli noin 20 metriä. Hei. On kermaa! Kippu. Kippu. Aika hyvin. Seiska. Putil. Sen mä otan. Ei. Oi oi. Tyttö! Ei oo. Edes ihan liian aikaisia. Toi on. Oli ihan huono. Avaat yhtä pitkät matkat puttamiseen. On se, on se kermaa! Hienon putti Elias Tuomi. Ei mitään. Eikä. Ei tässä muuten. Jos mä oon tätä saa, niin se on tasoissa. Me ollaan tasoissa. Molemmat on plus 2. Tällä hetkellä. Etteikö sitä aikaa pörö? Olisiko mitään? Ja tuomio tästä rauhin! Oh my god! Milli! On kone! On se kone. Mitä ne ei osunut mihinkään oksaan tuon? Koska se meni niitten ohi. Joo, se ihan hyvä. No niin, 14 väylällä. Sä oot plus 1. Plus 1. Mä oon plus 3. Ei kyllä. Mä oon kääntynyt päälaelleen tää homma. On kermaa! Vähän lyhyt ehkä. Joo. Oho. CD. Lähetään CD:lle, ei viitti lähtee. Me ei tukaan häistymään. Niin. Mäkin heitän varmaan. Että mä flättiin se hooli, ei viitti laittaa missä hooli. Se on liian ylimielinen. Niin, todellakin. Nope.
Oho! Se on jees! Houli! Houli! Ei ollutkaan. Ei mitään, se on hyvä. Houli. Se on vaikea laittaa nää kiekat milliin. Niin, mä heitän sen kakkosen. Tippa. Oi, on hyvä. Oi, tippu kaksi kertaa. Milli! No niin, 17 väylälle. Neljänneksi viimeinen väylä. Mä oon plus 1 tällä hetkellä ja... Mä oon plus 2. Vitsi. Fire Birdillä. Kyllä. Suomalaiset tää. Ai. Mä oon plus 2. Vitsi. Se oli hyvä. Toi otetaan videolle. Tää ei mene videolle. Ei oo muuta mahdollisuutta. Voi tarvi kaikki tähän samaan pakettiin. Noniin. Sieltä sitä tullaan. Hullu heitto. Älä osu. No oli se nyt parempi kuin Eliaksella. Olisiko hullu Antsa vai Fore? Fore vai Antsa? Antsa. Niin, mähän sanon. No niin onneton Forelle. Aika hyvä Antsa. On kermaa! On kermaa! Okei, sovitaan silleen, että kumpikaan näistä ei mene videolle. Lähetään Lux-taktikilla. Mun on tuntut äsken päällä spaari. Eli mä oon vielä plus 1 ja oiva plus 2. Joo, mulla oli joku 10 minuutti. Sain sitä. Vähän feidaa liikaa. Vähän joo, mutta se on. Putilla. Se on hyvällä putilla. No, Spike Kaiser. Että tämä toimii. Spani. Oli vakaalla kiekolla. Spani. Tämä on korissa. Voi, että korissa. Olkaa hiljaa. Oi, mikä flaksi. Millis? Se meinas mennä. Ai että. Nyt on päivän parasta. Strouki. Miten sinä et laita sisään tästä? No joo, soittava. Oho. Leveellä linjalla. Aika suskeet. Leveellä linjalla. Ootko. Kyllä. Sieltä oikeesti kuuluu. Vähän pitkä. No joo! On se nyt parempi kuin Tuomilla! Yes! Come on! Ja mulla on ihan millissä! Se oli hyvä yritys kyllä. Tää kannattaa kuolla kyllä, hieno pöydä. Se tosi jos tää missaa tai me tota videolle. Ei, sitten ei tule missä. Se just tulee videolla. Pörällä mennään! No toi ei nyt ainakaan tuu videolle, kun et missä nyt. Ja mulla on tässä millis. Ja oiva jos tää ei hieno pyörämme videolla niin. Ja mä dislaittaa sun kurseen. No niin, mulla on tässä noin 4-metrinen karoputti jo. Eliksellä noin 4-metrinen paariputti. Eli nyt on paikon tässä toi. Tuomi, missä se putin? Tuomi ottaa bokin ja oiva paarin. Oiva menee johtoon. Soobe! Me ei pelätä Oobeta. Se oli loistavaa. Mun on pakko. Mide ollut? Se on sentään sii. Mun on pakko lähteä hakemaan pöhöä. Lähetään tuot kaiken läpi vaan. On kermaa! Ei oo! Kato. Katsokaa. On hyvä. On. Mulla on. Ei, mutta ei mun tota tarvi. Pikkasen lyhyt. Let's go! Noni. Tää ratkaisee kaiken. Mennäänkö sudareille? Mennään! Tuomi voitti arvoina neljän Tuomi aloittaa.
Katsotaan se heitti. Tulee, tulee. Enigma milli. Ei ihan oikeesti mun käsi jäätynyt heitä. Sitten tulee merkki. Tulla vähän. MD4:lla. Himputa mä haluun ton MD4:sä. Mun vanha kiekko. Let's go. Vähän lyhyt, se on lyhyt. Eipä ollu. On hyvä. No 4-5 metriä. Mitä sen putti? On hyvä. Päättää tässä poke. Ei! On! Katsotaan vielä! Sudarelle mennään toiselle väylälle. Ai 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 ai. Nyt on Eljas Tuomin vuoro heittää. Kauheesti parempi. Mä heittää leveitä forevaa takkosin. Open disc golfin vuoro. Sori. Joo. Mä lähden runaan. Tuomin pisti viimeksi tästä paikasta sisään. Oi vai ei. Oli hyvä haku, oli hyvä. Kori juurissa. Eipä ollu. Tai no ei tiedä vielä, siinä on mini testeri. Ei yhtään paha. Toinen menee aina. Kato, mä sain sen videolle. No change needed. Yes! Ei ku ei. Älä nyt sitä vielä puta. Mitä mä sen piti? Ei. Ovi on X3, se on hyssä, sä oot oikein. Joo. Tää on tosiaan CTP. Neljäs. Se on aika hyvä. Vähän pitkä. Se on pitkä. Taktikilla tuota samaa käppiä. Tässä on hienompi taktik. TikTok. TikTok. Vähän se voi olla, mutta se on aika lähellä. On se varmaan lähempänä. Kaksi yhdeksän! Yes! Mä oon lähempänä! Yhdellä jalalla! Yhdellä jalalla! Mikä tää toi vielä on? Let's go! Toi mennä on hyvä. Heitäkö uudestaan? Ei. Ei, mulla on kyyti. Tai meillä on kyyti. Se oli 30, se oli 30. Mä en osaa sanoa, että tää on niin tiukka. Ei, seuraava. Okei. Ei, okei. Sovitaan tasapeli. No ei voi. Ei, puttiko heillä puttikisa? Ei. Kumpa laittaa kymmistäkö? No en mä tiedä, ehkä se on sit Eliaksen voitto, jos se oli tolleen. Sovitaan niin. Oikein. Sovitaan niin. Elikkä Elias voitti tän, mutta milloin Veikkalassa revanssi? Oisko? No mut joo. Tää oli aika tiukka kisa, mutta... Eikä siinä, mennään seuraavassa videossa. Moro. Moro vaan. No joo, no korjataan tästä. Tosta. Ja korissa.